It's horrible. Legendaarista. Ludwig historia. Ludwig the Beatles. Se Beethoven. Ludwig. Ludwig van. Elikkä milloin se Andre nyt sitten haluaa tehdä niin paljon? No just silleen niin kuin vittumaisesti. Mutta ei se haittaa. Sä teet sitten skitat. Niin mä kyllä mä oon valmistunut kaikkea. Tuu meille jouluksi, jos on. Mä haluan olla yksin, mä vituttaa kuin joulu. Koriakki on jäljellä. Ei, oikeasti en pysty, en mä pitää mun pitää mennä koneeksi. Ei tää oo koriakki. Toi piskiä. Mistä sä niin mulla, päättelet? Mulla on ihan helvetin huono viina, vaan mä en voi vetää niin paljon viinaa. Se on vaan siinä niinku näytille. Mut ei sitä nyt isänä, vaan sanoa ei tietenkään, mutta en mä tätä koko ajan. Oikeesti maistaa sitä, se on todella... Se on 20 vuotta vanha skottilaista. Todella pehmeä. Oho. No juu. Yleensä viski vähän niinku puistattaa, mutta tässä ei ole mitään. Ei mitään. Ei. Se lähti. Eikö sä ton pidempi? Ei. Eikö sä ton pidempi? Vittu kauhean. Okei, okay, siis okay, pitäisikö olla pidempi vielä? Eikö se tuntu vaan niin lyhkäseltä? Sanoin pasisti, kun vetää passossa olla. Se tuntui niin lyhkäseltä. 8 tahtia. Ja mut se oli juju. Okei, okay, tota... Ja mut se oli juju. Mun mielestä sä voisit itseasiassa lähteä niinku paljon ylempää. Ylempää? Niin. Ja sä voisit pysyä sen ylhäällä aikaa vaan. Vittu, mä en tässä sieltä niin kauan. Mä en lupaa sieltä. Mitä tässä tuntuu? Skål, Fler Fang. Semmoista... Semmoista muusikot on säädettävä, että Skåla ei sanoo... Se on levy valmiiksi. Onko? Oh. Sitten mä oon säädettävä. Jätkällä on piitas passari. Ja joo... Punaviiniä ja olutta perää. Eiku konekki mä teenkaan. Ja sitten punaviiniä. Eiku pissi. Mikä tuo lasi on? Tää on konekki. Eikö se iso lasi? Tää on punaviini. Tää on viski. Kolme eri. Neljä. Tässä on viskiä. Eikö luki tiskaisi? Tässä on konjakkia. And here Taki we have some red wine also. Taikin on alkoholik. Yeah, thanks. No, perkele. Tuutko sä katsoa, kun mä pakkaan? Passataan, että puurot syötä. Niin. Helvetin hyvältä. Oli kivaa paljon. Oli. Ja on vielä, oli. Kohta on vielä kivempaa. Kuole kohta. Niin. Varmaan hait syö, mutta... Lento onnettomuudessa. Lento onnettomuudessa syö hait. Tuosta tulee tämmönen pihvi. Janssonin kiusaus. Suuri Janssonin. Ai niin. No sit kun mä pääsen himaan. Eiku, koneesta. Lähtö! Meili. Samalla kuin tiput. Niin just. Oh, voisit sulla miksaa, mä ikävä kyllä pääsin. Armeijan bassokuviot. Tässä on militaristinen sika. Mikä joo viinaa. Sieni. Katsos tänne. Alkoholisti. Kattokaa nyt tota viinan määrää. Tänäs pitää ottaa sille lääkin. Jari. Siis... Ei jumalauta. Ei tässä tule mitään. Miten tämmösen miehen kanssa uskaltaa lähteä kiertoon? Toi ei oo välttämättä oikein
semmoinen solo soundi kyllä. Mikä on solo soundi? Se on, että siinä ei ole niin paljon tätä kälkätystä. Mä sanon, että on kyllä siinä tää kaksi alfa urosta. Harvinaisen komeita yksilöitä. No, varsinkin tuo oikea polma. Siis sieltä päin katsotaan. Mistä päin? We'll be right back.